Tämä video olisi paljon mielenkiintoisempi tehdä, jos mä näyttäisin nuorelta ja komealta tai jotakin muuta tämmöistä näin. Tämä video ei tule saamaan kauheana kannatusta, mutta mä toivoisin, että tämä tietyllä tavalla leviäisi. Mä oon huomannut tosi paljon tämmöisen seikan, että Venäjän vaikuttaminen on lisääntynyt huomattavasti sosiaalisessa mediassa. Siis todella paljon. Ennen se oli aina löyty vaikuttamista, mutta nyt puhutaan jo semmoista määrästä vaikuttamista, mä kurottaudun juomaan, että se on oikeasti olisi tosi tärkeää, että nuoretkin oppisi tämän. Mäkin itse asiassa vahingossa vastasin eräälle venäläiselle trollitilille, joka oli kommentoinut Alexander Stubbin lausuntoa, tai siis erästä videoa, missä Alexander Stubb esiintyy. Ja mulla ei ole todellakaan poliittista jakautumaa, koska mä en usko politiikkaan. Olen lopettanut politiikan uskomisen pitkän aikaa sitten, johtuen siitä, että niin kauan kuin meillä on puoluekuri, niin minun mielestä yksikään puolue ei voi olla täysin hyvä puolue. Voi olla hyviä poliitikkoja, mutta niin kauan kuin on poliittinen kuri, niin se estää heitä toimimasta oikein, koska kenenkään puolue ei ole aina oikeassa. No niin, lähdetäänpä siitä. Mutta tässä näin semmoisen kommentin, mihin tämmöinen venäläinen trollitili oli vastannut. Ja mun mielestä se oli vaan positiivinen kommentti Trumpin videosta. Ja minun oli korjan Alexander Stubbin videosta. Ei voi olla positiivista kommenttia Trumpin videosta, sori. Tämä oli mun oma virhe. Ja kun mä en editoi videoita, niin jos tulee sanavirhe, niin se tulee ja se on siellä. Ja jos joku miettii, niin todellakaan kannata Trumpia, inhoan kyseistä henkilöä monestakin syystä, mutta pääasiassa sen takia, että hän on puhdas idiootti. Mutta ei mennä siihen asiaan syvemmälle. Tässä on se tärkeä pointti. Tämä kommentti oli semmoinen, minkä olisi voinut jättää kuka tahansa suomalainen, koska meillä on tapana arvioida negatiivisesti aina, kun meissä sanotaan jotakin positiivista. Erehdyin kommentoimaan tähän, että onpa mielenkiintoista, että asennoit asian noin, ja sanoinkin siinä sitten, että tiedän Stubbin menneisyydestä ja tiedän hänen virheistään ja kaikissa tämmöistä. Sen takia, että työskentelin valtiolla pitkän aikaa, niin ymmärrän tietyissä asioista. Niin sitten mä vaan kiinnitin huomiota, että minkälaisen kaverin kommentti mä vaan vastasin. YouTube oli 10 kuukautta vanha. Sieltä löytyy erilaisia kanavia, joista noin puolet on tunnettuja Venäjän propagandan levittäjiä. Näin minä annoin vain hänelle näkyvyyttä, kun vastasin hänen kommenttiinsa. Näin tämä nykyaikainen propaganda toimii. Siinä halutaan näkyvyyttä, aiheutetaan konflikteja, joita ei oikeasti olisi olemassa, mutta kun sinä näet, että sinun maan kansalainen on heittänyt jotakin sinun maatasi vastaan olevaa, niin haluat kommentoida, jos olet isänmaallinen, niin näin se tapahtuu, se vaikuttaminen. Sinä turhaudut ja sinä rupeat ajattelemaan yhtäkkiä, että meillä on hirvittävä määrä ihmisiä, jotka eivät ole samalla lailla ajattelevia kuin minä, vaikka olisikin. Nyt haluan painottaa tässä näin, että olen isänmaallinen, mutta se ei ole sama asia kuin olla nationalisti. 2 eri asiaa.
Minä pystyn ja tulen kritisoimaan Suomea ja Suomen oloja silloin, kun niihin on syytä, mielestäni. Mutta suhtaudun niihin täysin neutraalisti. En kiellä negatiivisia asioita, mutta en myöskään painota positiivisia asioita turhaan. Niin mä haluaisin, että nuoret olisivat mukana tässä näin, ja he pystyisivät käsittämään, että heidän mielipiteensä vaikutetaan ulkoisten valtioiden toimesta. Tämä on minun mielestä hankalaa aikaa ja järkyttävä tilanne, että ulkoiset tekijät pystyvät vaikuttamaan sinun mielipiteisiisi. Meillä on Suomessa ihan tarpeeksi ongelmia. Meillä on nuorisotyöttömyyttä. Valtio on ottanut rahaa opiskelijoilta ja nuorilta pois. Ne on sellaiset asiat, mitä meidän pitää pystyä keskustelemaan ja kritisoimaan. Mutta sitten se ei ole enää oikeaa keskustelua, jos vieras valtio osallistuu niihin, koska heidän tehtävänsä aiheuttaa hajannusta ammattimaisesti. Ja nyt kun tekoäly on tullut mukaan, niin suomen kielen kirjoitukset tai suomalaiset kirjoitukset eivät todellakaan välttämättä ole suomalaisia eikä suomalaisten tekemiä. Yksi minun ohjeeni ovatkin nuorille. Tarkistakaa, kauanko tällä henkilöllä on ollut YouTube, Instagram tai jotakin muuta. Onko siellä mitään muuta kuin tämmöistä arvostelua tai kritiikkiä kuin pelkästään kohdistuna Suomeen. Jos siellä on, niin sitten todennäköisesti on olemassa oikean ihmisen tilistä, joka oikeasti ajattelee näin. Mutta voin taata, että tällä hetkellä ainakin 70% on ulkomaista vaikuttamista. Ja se ei ole välttämättä hyvä. Tekoäly mahdollistaa tämän. Ei tarvitse osata kieltä ja kuulostat ihan suomalaiselta. Ei käy kateeksi nuorempia sukupolvia. Mulla on 2 lasta. Ja toivon, että osaan kasvattaa heidät sillä lailla, että heistä tulee aina kriittisiä. Myöskin valtiota kohtaan. Nimenomaisesti palvelin tätä valtiota 26 vuotta. Ei se tee valtiosta erehtymätöntä. Silloin kun ihmiset ajattelevat, että valtio on erehtymätön, niin se antaa valtiolle mahdollisuuden tehdä erehdyksiä. Niin ei pitäisi käydä. Mutta tämä on vain vanhan miehen jutustelua. Ja kahvia joskus hyvä. Cheers.